Eduskunnan puhemies on tänään saattanut sosiaali- ja terveysministeriön tietoon sote-lainsäädännön voimaanpanolakiin sisältyneen kirjoitusvirheen. Eduskunta kertoo, kirjoitusvirhe oli jo hallituksen esityksessä. Voimaanpanolain pykälässä 69 on virheellisesti viitattu kyseisen lain 3 §:ään, kun tarkoitus on ollut viitata 2 §:ään. Puhemies esittää, että sosiaali- ja terveysministeriö ryhtyy Suomen säädöskokoelmasta annetun lain 17 a §:ssä tarkoitettuun oikaisumenettelyyn virheen korjaamiseksi, eduskunta tiedottaa.